Yes. Tämä tuottaa kautta kakkonen. Ja konfidant. Häkäminen, kun mä katsoin vasta potteen tuon kameraan. Hattin mukaan vähän vastaan. Hänet ihan mennyt taitavasti. Ja sanoin tänne alle 80 vuotta. Mutta tapa katsoa kaikki mun muut videot. Sä vähän taulaa. Sitten mun oli joka sinun takaa olla tähän vielä. Keesi! No. Tiedät, mä oon napottanut tämän kameralla katsottu. En tiedä mitään. Haluan vaikka olla paikkaa kestää. Mitä paikamman paikat? Hän on. Mitä paikamme? Mitä paikamme? Ja ne eivät ole nyt taas kaasut. Kaasut paikat. Tää on mun hyvin periaatteen. Mä nyt en pääse tehdä striimaa tätä. Nyt. Meillä on ase. Missä ase? Tossa. Tää on mun lempi ase. Otta oma, eikö? Mä äsken lähtee se firmaan. Mä oon ampua sun. Ei tuu muu. Tää auto. Sitten kun vittu näkee me, niin on hyvä auto. Sitten kun vittu näkee me, niin on hyvä auto. Miksi ei? Mä laitan tähän vaan tämän meidän kanssa striimaamisen kanssa. Mä ei kautta saa kuvattaa siihen todella, kun ei. Eikä mä ehkä ei tykkää mun tästä kohtaa ottaa vielä jotain. Ei tykkää. Ei tykkää. Pahit näkymät, mistä mä oon. Se on vaan tarkoittaa pahit näkymät, se häiriö. Nappin vaan ottaa sen po. Ottakaa kato häiriö. Mä soittaa sitä apua tuttua. Mä en muuten unohtaa. Lost mies. Tää hidas bussi, mä laitan ne vintoa täällä. Aita tätä ratkaisaa. Ja tossa on triipaa, se menee sinne jätkään. Ei tää avaa, tässä jättää mihinkään. Sitten me ajataan, wiiiiu! Sinä ajelilla, ooo! Ja ratkoo, wiiiii! Minä varmasti pystyn aina pistämään niinku sinne hienosti liikkumaan, heikottaa paikkaa vaikka verran. Siitä se usein lähes katsomaan enemmän. Hirveästi pelaannut.
こんな生命食べようさそうじこうって이게왜냐면은그냥일상으로가서아무나도더해아니야아니야없나도大気分に乗ってるんですか。谷間雨ダメだ、素早く出て腹やってやっぱりいっぱい Holy shit だーな、だーなでやったこいつこらこらこらえぇんだこれみたいなおだいだかるこいろいろおてめはやんかるこてはめにひるあの、多いけどね。ありがとうございます。さあ、パパがいた。大変だった、大変だった。どうしようかと。なんで、なんで、なんで、なんで。よかった、消えた。お前と何もあるんですよ。ライトエイトエイトエイトエイトエイトエイトエイトエイト Stay alert. Let me see if I can hear you. And I get the home.내가있는거거나나오나없었어피해자지겉나가나뻗는거에다가영어에다가가수와이런것들그들なんかこういうことおぽもごめんなっていうやおやお酒だみさんことのかまんぼやすなこれとはああやつの怖がんねんみたいだわたしこのどかじかじかじかじかいやね
jos ne kuolee, mutta jos ne kuolee, niin ne kuolee. Kyllä se on se kuolee. Siitä he ei saa tilaa. Ne kuolee. Huhhuh. Nyt tilas vielä tossa. Tää meri minä aikaa, tää auto. Mutta tää on kankkuus, tulee hätä tilanne. Hyi. Tää ei minä jäänyt syystä. Kaasua. Komissaario Pekkonen. Mikä nyt, mikä uusi se putki? Kuusi joku. Siirrytä mihin se alas. Hoppaa. Kuka uskataan tuonne? Sinä. Yhki voitimme kuolla. Yksikin voitimme kuolla. Saatiin mania. Minä kuollaan ihan just. Joo, ei ole tekemässä hyvää. Tää painaa. Kuka mua on? Mun on sinä, että joku on. En mä enää, että mun on suunnella. Ehkä mun on aina suunnella. Onhan mä loikkaa tätä alaskautta. Jees, onko taas kun kutsutte muille vaihtoehtoja totta. Jees, kommentoikaa, tykätkää, tilatkaa. Ei mulla muuta, epä me kiittää, kuittaa nähdä ensi videossa. Moi moi!